Jaha. Siitä lähtee. Mut mikä lähtee? Mikä toi on? Se on plasmaleikkuri. Aivan. Mä hetken aikaa Rälläkän kanssa jynssäsin tätä. Eli me käydään läpi, tässä on vähän tapahtunut juttuja. Eli siis mä tein siihen reaktiotankoon jigin. Ja se on niinku tässä. Tähän sopii siis, tässä on vakio. Ja se sopii niinku tohon, että siinä on kiinnityspaikat siinä. No, tässä on jigi. Ja sitten tässä on meidän tukivarsi. Ja se sopii. Sitten tulee niinku tämmönen. Tää on hyvä sit kun on jigi, niin sit näitä pystyy tekemään enemmän sit just, että jos näitä hajoaa, jotta tarvii vahvistaa tai kehittää tai muuta. Mutta toi tehdään 10 millin latasta ja mä Rälläkän kanssa, tossa meni 4 laikkaa, että mä saan ton katkaistua, täällä tulee niin järkyttävän pölyä ja kaikkea. Niin mä en oo plasmaa käyttänyt ties milloin, niin nyt on sen aika. Vapaalla kädellä sit ei tuu hienoa. Siitähän tulee semmonen niinku röpönen reuna, että sitä joutuu sit lamellilaikan kanssa sit taas niinku hiomaan ja siistimään. Joo. Niin yksi vaihtoehto on se, että tekee ton pellistä ton ja puuttaa sen tähän kiinni, se toimii sit ohjurina. Siinä on sit taas. Katsotaan nyt miten tää menee sit. Mä en ota tästä on vuosia. Onks toi kirkkaampi valo kuin hitsissä? Ei Okei, no niin. Aurinkolasit riittää. Ai siinä on sellainen? Joo. Ai jaa, okei. Mutta katsotaan, mä en tiedä yhtään mikä suutin täällä. Mä en tiedä noista tehoista oikein mitään. Joo. Mutta toimiiko sekin kaasulla? Ei kun paineilmalla. Siinä on paineilma ja sit valokaari. Aha, just. Interesting. Niin tää, oho! Ai sit lähtee tommonen, okei? Joo, sit tulee. Okei. Joo, tää on liian pimeä. Ja Oh my tää God. on niinku silleen, että mä en näe mitä mä teen. Tää oli muistaakseni mun vähän ongelma aiemminkin silloin. Mä en löytänyt siihen mitään sopivaa ilman pelkin suojalaseilla. Ja sokaistut vähän ja sit toi normi hitsausmaski on liian tumma, sit sä et näe yhtään mitään. Okei, tää yllätti mut joo, okei. Oos. Tämähän vaatii harjoittelua. Joo, Hyvän aseen. onpa mielenkiintoista. Tulee lämmintä. No ihan varmasti. Mimmosta jälkeen sit tulee? No tommosta. Mut vetääkö se? Niin se vetää ihan läpi, joo. Joo. Tää muistaakseni 25 millistä, eli niinku melkein 3 kertaa ton verran ton paksusta. Joo. Oho. Oi. En ollut yhtään varautunut tähän. Aika hyvä vapaalla kädellä. Joo. Lamelilaikalla vähän siistiä vielä. Tää on hyvä. Aikamoinen käry. Se tulee joo. Mutta tää on tämmönen mihin sit tulee riihessä täytyy tietysti porata kun ne on tarkat. Ja samoin tää mihin toi nivel tulee kiinni, kierreholkki, niin se täytyy rälläkällä. Tää näyttää ihan semmoiselta avaimelta. Mikä toi on? Kiintoavainen. Just se. Niin. Okei. Hei, tää olikin hyvä. Vitsi, mä olisin päässyt tohon asti tosta rälläkän kanssa tässä ajassa. Joku paremmat kengät saisi olla vähän kutittelee välillä. Joo. Hei, tää on tosi, tää on hyvä. Tää on tosi hyvä. Semmonen, siinä on nyt karkea plasmaan leikattu. Joo. Jännän näköistä. Joo. Ei oo hetkeä tullut. Tää on vähän painava. No varmaan. Mutta eikö toi tuo ihan älyttömästi painoa tommonen sitten? Tämmönen osa. Niin. Siis joo, ei tää niinku,
Siis jos haluaisi jotain keveyttä, niin sit pitäisi olla niinku, sit pitäisi jo niinku olla koneella alkaa laskemaan ja piirtämään. Että semmosia, että sit voi olla semmosia variaatioita, että taas vaikka paksumpaa tavaraa, sit täällä on jotain reikiä, jossa oikeassa kohdissa, missä ei ole rasitusta ja näin. Mutta ei tää silleen niinku, jos vertaa. Niin sama. Tässä ei tietty olla univaalia vielä, mutta silleen en voi sanoa, että olisi käytännössä minkäänlainen vaikutus. Tämä on ehkä vakio vielä vähän painavempi. Okay. Voi olla, että pysytään niin ihan samoissa, mutta on varmasti kevyempiä tapoja toteuttaa. On, joo. Sä oot saanut hommaa eteenpäin. Joo, tää on nyt niinku hepattu kasa. Tässä on vielä yksi tämmönen, mitä täytyy teettää työ muualla. Eli siis näähän on, tää on liian kapea. Niin tällä hetkellä meillä on tämmönen brikkakasa täällä. Mistä tommosen voi tehdä? Siis sorvaa ihan tangosta vaan. Niin, okei. No niin. Oi, meidän pyörämutteri lähtee. Wii. Katsoa vaan, ettei sinne kaivoa. Ei. Mitäs sä hitsasit ne kaikki brikat yhteen? Ei, se on semmoinen viritys, mikä sopii ehkä toiseen moottoriurheilulajiin, mutta ei ehkä tähän. Niin, mutta silleen tälleen tilapäisesti, niin kuin, että tarkoitan, että sovituksena. No joo, ne on sinkittyä, ne pitää kaikkien vähän hioa, että voi hitsata turhaa. Turhaa tässä on. Tohon väliin piti tulla sitä. Noin, tähänkin pitäisi korvauttaa joku holkki. Noin. Sitten. Noi. Nyt se olisi niinku siinä. Miltä se vaikuttaa? Se mitä mä mietin, niin ei kallistanut tukivartta, et ei ota tää kiinni täältä. Joo. Se on hyvä. Ja miltä se näyttää sitten? Katsotaan. Sehän on niinku hyvä. Jos jotain, niin tuolta ihan sisäkulmasta voisi ottaa vähän tavaraa vielä pois, mutta en mä usko kyllä tänne enempää. Tää on jo niinku aika hyvä. Mut joo, se on niinku tosta kohtaa. Periaatteessa vois vähän vielä. Niin suorittaa. Tässähän se on niinku paksuin. Niin tosta vielä vähän. Ottaako se siihen kiinni? Joo, siis siihen se ottaa. Ainahan se lopulta johonkin ottaa kiinni, mutta nyt me päästään jo niinku, aiemminhan me päästiin niinku tohon asti. Nyt se menee jo tonne asti. Joo, mä piirrän pienen loven siihen vielä. Mutta tommonen tarvitaan lisää, että jos tää menee rikki, niin sitten radalla pystyy vaihtamaan, että ei se niinku... Niin, joo. En mä tiedä, pitäisikö noita tehdä. Tossa on nyt jiki, että niitä voisi nyt tehdä lisää sitten. Lisää noita, no univaalit, nehän ei ole muuta kuin ne voi tilata suoraan, mutta noita pelkkiä niinku varsia, niin niitä sais vaan hulkkia päähän. Joo, semmonen. Mutta ehkä siinä kohtaa sitten, kun on testattu ja todettu hyväksi, niin sitten tehdään Niin. useampi, ettei tehdä useampi huonoa. Joo. Mut joo, semmonen. Mä hitsään sen ympäri ja teen toisen samanlaisen toisen puolen. Joo. Mä oon tehnyt videoa ja sä oot saanut täällä aikaiseksi Kaksi juttua. 2 kipaletta. Joo, Jigissä oli kiva tehdä. Tämä oli hyvä ja Plasman kanssa pääsin sinuiksi siinä toisella kerralla, niin sitten meni aika hyvin jo. Joo, näin muuta kuin laittaa kiinni vaan. Tonne täytyy ne holkit tosiaan sorvata vielä, kun tää oli liian kapea tuohon väliin.
semmoset vaan. Ja sitten vaan, jos me todetaan nämä hyväksi, mä en tiedä, me pistetään joku väri päälle nyt vaan. Ja sitten jos todetaan nämä hyväksi, niin sitten pulverimaalaukseen myöhemmin. Mutta joo, mä laitan nämä kiinni ja sitten päästään tekemään niitä olka-akseleita. Se onkin sitten taas vähän jännittävämpää ja tarkempaa hommaa vielä. Niin mä tän laitan. Onko tää vielä vähällä? Ei. No niin, siellä on nyt molemmat noin reaktiotangot. Mä käänsin molemmat, että siitä näkee eroon, kuinka paljon enemmän tilaa siellä on. Toi on nyt siinä kulmassa, mihin vakiolla kääntyy. Tai toi on niin kuin vakiokääntyvyys toimii tuossa. Pikkuro. Joo. Mut joo, nyt vaan olka-akselia. Oot sä innoissasi? Oon mä innoissani, mutta mulla ei ole selkeää visioa tähän vielä. Näistä pitäisi tehdä niin kuin hyvät. Tähän pitää rakentaa joku tukeva jigi. Tukevampi kuin toi. Et tässä on aika ohut seinämä tässä. Putkes, vaikka se on iso putkea. Ja siihen sitten mä ajattelin, otetaan, no tässä on itse asiassa raidetangon pää ja tossa on alapallon nivel, niin mä rälläköin tän tästä poikki. Ja sit hitsaan tämän pystyyn. Siihen, mikä se putki sit onkaan, niin siinä on paikka sit tolle. Joo. Niin se on tavallaan se putkeskin ja samoin se raidetangon pää. Niin se jigi on niinkin yksinkertainen, että siinä on 2 tappia pystyssä näille ja sitten kiinnike, vaikka lattarauta, mikä tulee tähän jarrusatulan kiinnikkeisiin, että tää on oikeassa kulmassa. Joo. Niin semmonen jigi niin pitäisi nyt sitten rakentaa. No niin, sillä aikaa kun mä oon laittanut itselleni uudet hienot kynnet, tälleen tyttöjen juttuja tähän väliin, niin... Tässä on ei niin tyttöjen juttuja. Tai en mä nyt niinkään sanoisi välttämättä. Ei, mutta, kyllä jotain, niin. jotkut naiset tekee kyllä tämmöisiä, mutta anyway, sä nyt teit sen jigin sille olka-akselille. Joo, ei ole ihan vielä valmis, mutta tässä on nyt niinku ajatus, tässä on tämmöiset vähän niinku tölkit. Nämä on siis vaan niinku kipinäsuoja tolle laakeripesälle. Joo. Ei tarvi miettiä sitä. Mutta joo, tää on tämmönen. Eli se pultataan tosta jarrusatulan kiinnikkeestä kiinni siihen ja sitten tässä on pallonivelet rälläköity poikki toi varsin, niin ton saa hitsattua sit tohon, niin se on siitäkin kiinni ja sitten aletaan sit hieroa tämän raidetangon pään paikkaa siinä. Niin tää on ihan hyvä sitten, tää järeä jigi, ei mikään liiku. Ja sitten jos se sattuukin olemaan hyvä, niin niitä voi tehdä tuossa sitten vaan. Massatuotanto. Niin, vaikka lisää. Joo. Jos Ja ne raidetangon sisä- vai ulkopäältä, mä en muista, mutta ne tulee. Ulkopäät, sisäpäät on tässä. Joo, niin Briteistä siis löytyi, niin tänään pitäisi tulla. Joo. Oikeasti ei mistään muualta. No ei semmosia just mitä me haluttiin, ja vielä järkihintaa se oli aika oleellinen, mä en tiedä, kun niissä oli niinku samannäköinen osa. 400 euroa joo, niin, jossain hyvä, Ausseissa. Ja... Niin ja hyvä, että ei sama kuva ja sitten on niinku 100 tai niinku tuplat enemmän hintaa. Niin. Ja sitten Nissan Maximan sisäpäät. Niin siinä on oikea kierre molemmissa päissä. Tästä tulee itse asiassa paksumpi, tuo M12 vakio, niin nämä on M14, niin nämä on vähän vahvemmat. Mutta sisäpään kierre sopii ja nämä on just sen 40 milliä pidemmät. Joo, kun siinäkin oli, että kun mehän otettiin ne Passatin silloin viimeksi, mutta sittenhän me tajuttiin, että koska sulla on Weissfabi, niin sen takia ne ei sovi. Niin Weissfab, ne on mulle nyt sitten varalle, kun Weissfabin niissä siirtopaloissa, mitkä tulee ohjausvaihteella, niin niihin on tehty kierre just niihin Passatin, koska ne on niin yleiset ja halvat. Että niitä voi käyttää sitten siinä. Mut joo. Tässä alkaa valmistuu. Joo. Kohta päästä ajaa, Nyt on lähellä. Tää on nyt tää tarkin homma, kun tästä pitää katsoa se. Tähän pistetään niin kuin suoraan tavallaan tämä linja, missä tämä nivel on. Niin se tulee suoraan. Siksi nämä on aika tarkkaan koetettu pistää niin kuin pystysuoraan tämä olka-akseli. Tavallaan miten rengas on. Niin tämä tulee samaan niin kuin pystylinjaan toi raidetangon ulkopää. Alapallo on sitten tommosessa kulmassa tuolla. Eli kun me halutaan, että Ackermanni on 0 ja me katsotaan täältä päin, niin se nivelhän ei ole suoraan tässä alapuolella, vaan se on tuolla. Ja meidän pitäisi sitten vähän niin kuin tuolta ehjästä, ei-rälläköidystä laskea, että mihin se nivel tulee.
kun me halutaan, että ne molemmat nivelet on tässä suunnassa täysin linjassa, niin se on vaan niin kuin sen Ackermanin kannalta. Ja se, että molemmista tulee tismalleen samanlaiset, ettei se käyttäydy eri tavalla, kun kääntyy toiseen suuntaan. Mutta tunteeko sen, jos on niinku muutaman millin heitto? No Ackermani on muutenkin semmoinen, että siinä on ihan milleistä niin puhe kyllä. Mutta millä sä lasket sen? Jollain mittanauhalla vai? Ei. Niin. Siis niin kuin, tavallaan se, kun vakioautossa on Ackermania vai? Ei kun, no sekä että ja sitten No miten sä lähdet sitä kulmaa sit säätämään, että miten se niinku, et sä nyt millään mittanauhalla sitä niinku. Ei joo, se on kyllä semmoinen, niin kuin, että jos, siksi tämä on helppo nyt, että me tehdään nolla Ackermania, kun muuten se vaatisi vähän niin kuin, pitäisi alkaa piirtää vähän ja tälleen, kun Ackermanihan lasketaan niin, että kun auton taka-akseli on niin kuin tässä, siitä lähtee viiva, piirretään se vaikka tonne. Sitten eturenkaista, kun ne kääntyy, niin täältä lähtee viivat. Ja se, missä ne kohtaa täällä taka-akselin linjalla, niin siitä tavallaan pystytään laskemaan se Ackermani. Ja siitä puhutaan kuitenkin niin kuin silloin, siitä viivat on niin kuin jotain 5-7 metriä. Ja sitten siitä ne millien vaikutus täältä niin kuin olka-akselista, niin sen takia toi nyt ehkä tiivistää sen, miksi me ei lähdetä puljamaan sen kanssa. Niin kun näkee mun ilmeen, että minä en ymmärrä niinku yhtään mitään. Mutta mä tiedän, että ne renkaat kääntyy oikealle tai vasemmalle ja that's it. Niin hyvät lähtökohdat. Niin, ja pistetään ne kääntymään. Mutta tarviiko mun edes tietää? No kyllä mä tiedän niinku perusperiaatteen, mutta ehkä... Niin, no mä osaan ehkä ihan näin yksityiskohtaisesti minun tarvitse tietää. Ei sun ehkä tarvitse tietää, mutta sitten... Mutta se on hyvä tietää vähän. Niin, kyllä. Ja sitten kun lähdetään ajamaan, niin sitten mä voin haastatella sua ja päästään sitä kautta sitten jyvälle, että mitä sä haluat ja mitä sä et halua. Joo, kyllä siinä varmaan sitten niin kuin eniten tuntee. Koska käytännössä Ackermanin vaikutus niin kuin ajossa näin niin kuin hyvin lyhyesti on se, että kun pyörät kääntyy saman verran, niin mikään ei hidasta etupäätä. Mutta jos toinen kääntyisi vähemmän, niin silloin se vähän niin kuin jarruttaa. Aivan, niin totta muuten. Niin se vähän jää laahaamaan se toinen. Aivan. Ja silloin se tekee sitä, että se kääntää auton niin kuin, isompaan kulmaan. Eli se auto haluaa mennä enemmän niin kuin sisämutkaan, leveämmässä kulmassa. Kun sitten jos Ackermani on 0, niin mikään ei hidasta. Sillä teoriassa on enemmän vauhtia ja se on vapaampi se ohjaus. Ja se haluaa mennä suorempaan. Että sun täytyy, niin ja sitten täytyy niinku olla enemmän kaasua sitten. Mutta mitä jos se on vaikka 5? Mitä se sitten tarkoittaa? Tai voiko se olla 5? No, se on enemmänkin... No, vai onko se -5? No ei, en mä tiedä, siinä on monta tapaa, miten sen haluaa... Vai onko se prosentteina vai? Niin ei, no se on enemmänkin asteissa. Eli jos sä laitat vaikka 10 astetta, niin molemmilla puolilla pitää olla sama? Joo. Mutta mitä se sitten meinaa, jos se on niinku vaikka 10 astetta? Mitä se niinku tarkoittaa? No helpoin on oikeastaan niinku mitata se siinä, miten ne on täälläkin. Kun täällähän se mä en nyt vaan tajuu, niin mun on pakko täällähän se on säädettävissä. Täällä se näkyy helpoiten. Eli täällä on näitä brikkoja, mitkä tulee tähän. Joo. Niin nämä on niinku tämmöinen epäkeskoinen reikä tässä olka-akselissa. Ja näissä brikoissa tuo reikä on eri kohdassa. Niin se siirtää sitä joko vähän tonne päin tai vähän tonne päin. Eli niin pienestä säädöstä on kyse kuin muutamasta millistä kumpaankin suuntaan. Joo, mutta se on niinku ehkä selkein niinku yksikkö siihen. Joo. No enköhän mä sitten se ajaessa. Ehkä. Niin, eikä sun tarvii niinku sitä oikeastaan. Se... Niin tätä teoriaa kyllä miettiä. Niin, vaan se, että miltä se tuntuu ja mitä haluaa ja mitä auto tekee ja mitä sä haluat, että se tekee, niin sit siitä. Joo. Mutta siihen on vielä pitkä tie, että päästään siihen, että joka veto on identtinen ja sitten sen pohjalta autoa säätämällä saadaan se liikkumaan eri paikkaan. Katsotaan, mitä siitä mun ajamisesta tulee. Niin, tehdään nyt ainakin mahdollisimman hyvää pohjaa sille. Niin, että jos auto toimii, niin se ei ole vaan enää kuin niin. minusta kiinni. Koitetaan nyt ainakin tehdä niin, että se ei ainakaan olisi autosta kiinni. Niinpä, joo. No jospa se. Katsotaan.
Koitan nyt keksiä hyvän tavan tähän. Saadaan tää tismalle hitsattua tohon. Siinä on nyt siis kohdat. Ja tää on pätkästy ja seevattu. Eli toi halutaan niinku tohon, mutta se tarvisi olla just sillä korkeudella, että se koskettaa tohon. Siinä ja suoraan joka suuntaan latupassissa. Siellä on. Nyt on aika. Mä purin pois noin toiset sillä aikaa, kun nämä oli täällä jäähtymässä. Tämä on nyt ollut, tosiaankin on hidas. Oli ne varmaan joku tunni. Joo, ja nämä on lämpimät vielä. Oi, tää on ihana lämmintä tää hiekka. Joo, ja toi varsinkin. Okei. Okay. Täällä on toinen. Arkeologisia tutkimuksia. Joo. Käytiin hakemassa nämä jutut. Raidetangon päät. Mä vähän kauhistelin nämä yleensä tämmöiset osat, niin kaikki tykkää tehdä alumiinista, mutta onneksi nämä on terästä nämä sentään, niin ei me kierretä näistä. Niitä on semmosia, mitä alumiini hirvittää. Mutta tässä on tosiaan se säädettävä osuus. Eli tossa on nämä holkit. Joo. Niin niillä pystyy sitten siirtämään alaspäin. Eli vakio olisi aika lailla se, että nämä holkit on niinku sit tällä alapuolella, jolloin tämä nivel on korkeammalla. Niillä voidaan sitten pelata. Katsotaan, se tiedetään vasta niinku, no voitaisiin me testata sitä bumpsteeria, että jousi pois ja katsoa sen, että kuinka paljon lisää tulee aurausta, kun se joustaa. Mm-hmm. Miten se pyörä liikkuu. Mun mielestä tehdään silleen, että mennään ajamaan ja sitten mikä tuntuu hyvältä. Tää on niin helppo pulttipyssy mutteri auki ja sitten vaan prikka pois ja kiinni taas ja taas testaa. Missä niillä on nyt tommoset jalat? Joo. Jarruista. Myös pienet koivet. Joo. Noin. No niin. Sitten toinen. Semmoinen. Sitten toinen vielä. Magneettihäviksessä. Painan sisään. No niin. Joo. Siinä ne olisi rivissä kaikki. Joo. Siinä näkee aika hyvin tuo eron, kun katsoo ylhäältä päin. Millainen Tuo on tommonen nysä. Joo. Se on semmoinen nysä, joo. Joo. Sitten vaan toivotaan parasta, että ne toimii ja kestää. Eli ensimmäinen koevedos lähtee tästä sitten. Joo, pistetään paikoille ja katsotaan, miten se käyttäytyy, että onko se niin kuin oli suunniteltu. Joo. Jännittääkö? Kyllä vähän se, että miten nämä asiat teoriasta käytäntöön toimii. Tosi mielenkiintoista. Sitten noin kiinni. Mä pistin nyt, meillä oli, tässähän on pikkuinen kammersäätö tässä, toi yläpultti, niin se on epäkesko. Niin mä pistin sen nyt, että siinä on vielä vähän enemmän kamperia kuin mitä meillä oli aiemmin, että se on tapissa. Niin. 10% battery remaining. Sussa vai? Mitä? Vai jossa kamerassa? Kamerassa. Mitä? Nyt mä en ymmärrä. No? Nyt meillä on ongelma. Miksi?
Ohjausvahtien piti olla suorassa. Mittasin sen. Se on nyt välissä tapahtunut. Toinen pyörä on siis suorassa. Mä lyhensin noin raidetangon sisäpäät sitä varten. Toivottavasti ne on liian lyhyet. Vähän raidetangot aina on saman pituiset. Tai näissä ainakin saman pituiset. Miltä se nyt silmällä näyttää? Vähän auraa, joo, eli se lyhenee siitä vaan. Tää vähän harittaa. Noin. Ei ole mitään ongelmaa ja meillä on säätövaraa. Tää ehkä nyt pelasti sen tilanteen, että nyt meillä on säätövaraa ja kaikkea. No just oikein mittaiset. Ai että. Pyörät kiinni. Pistetään pyörät kiinni. Otetaan kun se kääntyy. Hommata soviterenkaat, niin sitten on helpompi aina heittää paikoille. Nyt tapahtuu ratistakin tosi paljon, on paljon nopeampi ohjaus. Ja siinä ei ollut edes vielä kaikki. Koska meillä ottaa raidetangon pää alotukivarteen kiinni. Nyt olisi hyvä vielä varmistaa ja mitata se, että onnistuuko meidän Ackermani oikein. Kun se puoli milliäkin tuossa jigissä niin tekee jo eron täydessä kulmassa. Niin mittaisi sen, että voi vaikka runkopalkista mitata kummankin pyörän, että missä kulmassa ne nyt on kumpikin. Katsotaan miltä se näyttää täällä. Joo, ei ole kyllä mitään hätää ton, ainakaan teoreettisesti ton lukkiutumisen kanssa. Nämä ei ole kyllä mitenkään lähellä linjassa nämä 3 niveltä. Eli onnistunut. Onnistunut. Joo. Mutta se ainoa, mikä tässä nyt rajoittaa, on se, että toi raidetangon pää ottaa tukivarteen kiinni. Joo. Niin meidän täytyy rakentaa jonkunnäköinen stoppari, korva tästä tukivarresta ylös olka-akseliin. Ettei se lyö sitä niveltä päin aina. Että se lyö tohon olka-akseliin sitten aina. Joo. Niin semmonen. Mutta sä sait sen nyt tohon malliin. Joo. Oikein onnistunut. Sä ajattelit, että ehditäänkö ennen Riikaa, mutta ehtisit. Joo. Nyt tää on viimeinen päivä, huomenna pakataan ja Sitten lähdetään. Elikkä lähdetään käymään nyt Riikassa välissä. Joo, otetaan teidät mukaan sinne. Jep. Hyvää huomenta. Kello on 7 aamulla. Lähettiin just. Ei päästy kauas. Meillä syttyi toi vaihteisto vikavalo taas. Mutta se nyt nopea. Me ollaan vikakodissa. Joo. Joo, päästimme varmaan 200 metriä. Joo, vaihteisto vikatilassa. No on meillä tunkkia kaikki mukana. Joo. Jep. Matka on sujunut oikein sutjakkaasti ja Joo, sä ajoit ensin ja mä vähän nukuin ja sit vaihdettiin ja syötiin vähän 2 vorstika. hot dogi. Joo, ja nyt itse asiassa ollaan ihan just Latvian rajalla. Joo. Joo, tällä tulee ei yhtään mitään, että se vaan. Mitä on tossa, jos tota kautta kiertää, mutta en mä tiedä, ei täällä ei ole kyllä ketään näkynyt koskaan. Joo, ei. Tästä vaan. Hämmentävää. Niin on. Ja sit näkee kyllä selkeästi, kun maa vaihtuu kaikesta. Joo, kieli vaihtuu ihan totaalisesti. Joo, niin ja muutenkin kaikki rakennukset ja kaikki. Siinä. Latvia! Yeah! Sitten tästä ei ole enää pitkä matka Riikaa. Ei. Niin. Eli seuraavana meillä on Riika. Niin, ja hei, auto on toiminut. Raapii ihan hirveesti, vielä kun pisti tankin täyteen tossa.
ja kaikki tavarat tuolla, niin joka kerta kun kääntää vähänkin vasemmalle, niin oikea takapyörä raapii kaareen ja kaikissa töyssyissä näin. Joo. Ei mitään ongelmia, ei ole vaihteesta vikavaloa syttynyt eikä mitään, ei mulla mitään hätää. Niin, ja siis mä en tiedä, onko mä sanonut missään vaiheessa, mutta meillä on siis tunkki mukana, niin se painaa jonkin verran tuolla takana. Joo, se painaa 50 kiloa ja sitten on vähän työkaluja tämmöistä, että pystyy niinku... Ja sit matkalappuja. Niin, pikkujutut tekee. Joo, mutta nyt käydään tuossa pikkukaupassa nopea. Joo, me tosiaan päästiin tänne paraatiin. Me tultiin Joo, tänne ehdittiin. niin just silleen, että lyötiin autosta ovikin ja käveltiin ulos, niin autot tuli jo tästä ohi, niin se oli Joo. vähän vauhdikasta. Mutta En ajatellut tämmöstä niin kuin väkimäärää täällä. Täällä on ihan törkeästi jengiä. Ei tuolla niin mahdu kävele, niin ei siinä ole mitään järkeä olla siellä. Mut nyt me kuvataan se lähtö taas. mutta on hienoa, että on väkeä ja tää oli kyllä tosi kiva, että nää tuo tän takaisin, että on näitä paraateja nyt ollut Niinpä. useampi. Juuri näin. Mut joo, koitetaan nyt olla ajoissa, täällä ei ole hirveästi väkeä vielä kohta lähtee, niin jos saisit muutaman kuvan. Joo. Ja sit lepäämään. Mä voin vähän huonosti. Jee, selvittiin tänne asti. Mä sain mediapassin ja sit meillä on vippipasseja ja kaikki löytyy. Me tultiin totta kai heti katsomaan höntsää. Täällä on paljon nelikutosia. Eli tänään on lajittelupäivä. Joo. Joo. Ja keli näyttää nyt olevan vissiin semmoinen vähän vaihteleva, että voi vähän sadekuuroa tulla välillä, mikä musta on aina mielenkiintoista. Niin. Silloin kun aurinko paistaa, voi tulla joku pieni kuuro, niin tulee toimintaa. Joo. Ja mun olotila rupeaa olemaan jo paljon parempi. Joo, Jospa ei flunssa paina niin pahasti. Joo. Jospa tää tästä. Joo, yltää tästä. Me Joo. nautitaan näistä. Time now, but no point repairing it. Every track from now on in has walls as Mickey picks up all the zones and boxed into the Jaha, me ollaan selvitty takaisin Satamaa. Viron satamaan. Joo. Viron satamaa. Joo. Oli hyvä tapahtuma. Joo, ei tullut ihan hirveästi kuvailtua mitään. Niin, sieltä nyt live-lähetyksestä näkee kuitenkin parhaiten, mitä me nyt siihen lisäillään. Mutta oli hyvä reissu niin kuin aina. Joo, vähän väsyttää. Joo. Niin ja nyt on vielä maanantai, että me ei Joo. tullut lähetty sunnuntaina. Meillä oli eilen semmoinen turistipäivä, vähän kierreltiin siellä. Joo, Katsottiin paikkaa. joo, että Nyt väsyttää. takas kotiin. Joo. Mut on Kotiin on hyvä. nukkumaan. Joo, Ja sit Nissanin pariin. joo. Hei, me selvittiin Riikasta nyt tänne talliin Joo. takaisin. Se oli meille vähän enemmänkin semmoinen lomareissu. Siellä ei hirveästi keskitytty mihinkään kuvaamiseen ja todettiin Joo. muutenkin ehkä semmoinen, että se on mitä nyt livestä näkee parhaiten, niin nautittiin vaan siellä. Kyllä. Jep. Mutta Joo, nyt jatkuu hommat ja me ajateltiin, että jos ensi viikolla pääsis testaan tuohon lähiradalle ja sitten mennään ihan myöskin ajamaan. niin mennään Pesämäelle sitten, jos kaikki toimii. Käydään läheltä tuossa testaamassa vaan, että niinku, ei ole toimii, mitään, niin. että ei ole mitään semmoista isoa hommaa, mitä ei radan päällä pysty sitten korjaamaan. Niin ettei turhaan lähdetä pitkälle testaamaan. Meillä on kuitenkin Pesämäelle 3 tuntia. Se on pitkä matka ajaa 6 tuntia sen takia, että ajaa puoli tuntia ja toteaa, että on joku pahasti pielessä. Niinpä, just näin. Elikkä nyt sä teet. Mä teen nyt tabletin kiinnikettä ja sä vaihdot pyöränmutterit taakse. Tietysti meidän täytyy kyllä katsoa tuota rengastilannetta vielä. Se on semmoinen, mikä meillä on aika auki vielä, en tiedä. Joo, löytyi kyllä Tampereelta, mutta sitten se, että välissä pitäisi mennä Tampereelle ja kaikkea, niin on se aika... Katsotaan, jos täältä Turun suunnalta jostain löytyisi jotain. Niin, joo. Ihan jotain roskalavarengasta varmaan nyt alkuun. Katsotaan, koska tähän on höntsää. Niin jo. Joo. Joo. Mitäs vielä meillä oli listalla? Meillä oli kässäri, sylinteri, se pitää vaihtaa, kun se jumittaa, painaa jalkajarruun, niin menee kaikki jarrut lukkoon. Ja Korisarja irti ja... niin, lähdetään ajaa ilman korisarjaa, joo. Silleen, ettei ole mitään kuituja, ovet vaan jää.
koska meillä ei ole varaa joka kerta, kun ollaan käyty ajamassa ja mämälläänsä jonnekin. Niin ja on yksi asia vähemmän, mistä huolehtia. Niin. Ei tarvii stressata sitä. Niin, kyllä. Vaikka menisi katon kautta ympäri, niin ei ole niin paha. No se on kyllä paha. Ja siihen me ei kyllä päädytä. Niin, mutta ei mene korisarja rikki. No ei mene. Joo, että semmoisia kuulumisia tähän väliin. Jaha. Nyt ollaan saatu aika iso osa pikkujutuista tehtyä. Joo. Meillä on toimiva kässäri ja jarrut. Ei mene lukkoon enää. Niin, ainakaan toistaiseksi. Niin, kässärisylkkä oli siis viallinen siellä. Eli se oli semmoinen, että kun painoit jalkajarrua kerran, niin sitten oli takajarrut niin kuin lukossa. Joo. Ja ei auennut millään. Tuo oli ihan niin kuin mykkä sitten toi niin kuin kässäri. Niin se ei päästänyt niin kuin nesteitä takaisin. Mua jännittää ihan hirveästi. Hyvin se menee. Mä tiedän, että mä en osaa, mutta ei kai kukaan osaa niin kuin alussa. Ei, siksi sitä mennään harjoittelemaan. Katsotaan. Voi vitsi! Elikkä seuraavana on sitten, tulee oleen. Otetaan korisarja pois ja sitten lähdetään ajamaan. Jep, et siihen asti. Näkemiin. Ai niin joo, ja sitten täällä oli itse asiassa nämä stopparit. Käännäpäs jompaan kumpaan suuntaan. Elikkä tuolla tommoset lattaraudat. Elikkä nyt se ottaa niinku olka-akseliin, niinku pysäyttää sen kääntyvyyden, eikä tuohon niinku alapalloniveleen tai ohjausvaihteeseen, niin tämä olisi niinku kaiken kestävyyden kannalta paras ratkaisu. Siitä mä en tiedä, onko se lattarauta paras ratkaisu, mutta se selviää tässä kyllä sitten. Elikkä näkemiin.